Tunnelma alkaa pikkuhiljaa kohoamaan Finnair Stadiumilla, kun näin Vesa Hätilä puhaltaa pilliinsä ja Honka aloittaa tämän ottelun. 3 pelaajaa varjostaa Lahtista, pallo jää Savicille ja sitten pystyy hyvä syöttö Puustinen. Ei ole paitsi ottava tilanne ja Jami Puustinen ensimmäisen puolen ja loppuhetkellä haastaa seuraavaita. Ja Lankos ja siitä kenttäpuolelle. Ensimmäisen puoliajan ehdottomasti paras maalintekopaikka tulee aivan päätössekunneilla ja Puustisen viimeistely oli kyllä hyvän näköinen ja pallo liruu lopulta tolppaan. Sund keskellä. Lahtinen ja Tumanto odottelevat siellä puolustuslinjan keskustassa. Kari vasemmalla puolella, hyvin pääsee Kari siinä Haaralan ohi. Ja näin ensimmäistä kertaa Tuomas Peltonen torjuntatöihin tässä ottelussa. Tumanto jää Rähmälleen ihmettelemään ja jälleen pelin suunta vaihtuu toiseen päätyyn. Nyt nähdään kyllä yleisöystävällistä futista. Puustinen viereen, Koskinen paikassa ja sinne uppoaa. Tilanne on paitsio. Alexander Kokko on hivenen paitsiossa. Ja nopeasti JJK pistääkin pallon pelin oikeaan laitaan. Virenin keskitys ja se menee ylärimaan. Olipa hieno tilanne nyt puolestaan JJK:lla. Näin on varsinainen peliaika ottelusta päätöksessä ja näin ollen suoraan edetään rankkarikilpailuun ilman jatkoaikaa. Ensimmäinen ampuja Jon Wexström valmiina. Ja yli ampuu Wexström. Ja Kari pistää hallitusti oikeaan alanurkkaan. JJK johtaa 1-0 ja onko näin, että toppari Ville Koskimaa on Hongan seuraava ampuja? Kyllä on. Tässä on Ville Koskimaan yritys ja Koskimaa pistää hallitusti pallon verkkoon. Ja pistää pallon varmasti verkkoon ja lähettää lopuksi terveiset myöskin faniryhmälle. Ja Haarala sijoittaa alanurkkaan. Ja kyllä nyt on Peltonen jo lähellä, mutta pallo kuitenkin maaliin. Ja tärkeä onnistuminen Heilalalla. Nyt jos Tuomanen onnistuu, niin se tarkoittaa sitä, että Hongan viimeisen ampujan on onnistuttava ja sekään ei välttämättä riitä. Ja Tuomanen ja Peltonen torjuu. Ja 4 parin jälkeen ei voi enää kutkuttavammaksi mennä, kun tasatilanne. Ja 18-vuotias Juuso Simpanen on tulossa viimeisenä ampujana. Lyhyt vauhti Simpaselta ja Selovai torjuu. Ja nyt on JJK:lla ratkaisun paikka viimeisellä ampujalla. Lähitie vastaan Peltonen, vasurilla sähköä ja torjunta! Aalto aivan ylänurkan alle, taitava, hieno ratkaisu Aallolta. Näin on, että paineet ovat yhtäkkiä rankkarikisassa menneet JJK-leiriin. Joko Vire muuttaa toiseen kulmaan, laukaustaan, muuttaa Honka voittaa Liigacupin mestaruuden. Vireen epäonnistuu Peltoselta, 3 torjuntaa peräkkäin rankkarikilpailussa. Hieno alku tälle kaudelle saadaan. Veikkausliigakausi pyörähtää käyntiin siis perjantaina Urho TV:n televisio-ottelulla Kuopiosta. KuPS vastaan HJK.